No niin, tervetuloa Sapikkalarit tänään täällä näin ja nyt olisi pitkästä aikaa uutta videota. Tuli tällainen moottori työn alla ja täällä oli epäilyksenä, että olisi kampiakselin laakerit vähän sökönä, mutta täällä oli sitten koko kampiakseli poikki. Se oli kyllä jännä, että se vielä kävikin katkonaisella kampiakselilla. Tällainen moottori on nyt työn alla. Mulla on tuolla, siinä on koko moottori purettuna. Lohkot löytyy täältä, ne on putsattu ja tuonne mä laitoinkin uuden laakerin jo. Ja nyt pitäisi seuraavaksi laittaa tänne uusi runkolaakeri. Ja tässä oli vähän parempi kampiakseli tulee tähän, niin tähän pitää laittaa 6204. Eli siinä on 20 millin keskireikä laakerissa ja kampiakseli on 20 millinen. Mutta joo, otetaan tästä näin lohko ja aletaan lämmittää tätä ja sitten sovitetaan tuo laakeri sinne. No niin, lohko olisi lämmin ja mulla on siinä oikeakokoinen hylsy valmiina, millä sitten tuo laakeri tuonne työnnetään. Katsotaan kuinka syvällä se tipahtaa tästä suoraan. Se meni ihan pohjaan asti, ei tarvitse edes hakata. Ja nyt seuraavaksi odotellaan vähän tuo jäähtyy ja kasallaan vaihdelaatikko sinne. No niin, ja nyt jatket taas. Kävin taas välissä askartella tällainen hieno moottoripukin oikein, niin helpottaa kasaamista. Ja sitten täällä on, mä en tiedä kuinka siinä heijastaa, mutta täällä on räjäytyskuvat sitten. Ja tässä nyt nähdään, että mikä on uuden mallin ja vanhan mallin ero. Eli siinä on vanhan mallin laatikko alhaalla ja siellä on prikka ja uuden mallin, niin siellä ei ole. Ja tässä on vanhan mallin laatikko, eli sinne tulee nuo holkit molemmien päihin ja täällä kaikki on tallessa. No niin, ja sitten tämä voitaisiin aloittaa näiden laakereiden öljyämisellä. Mulla on ihan täällä vaan laatikkoöljyä. Laitan sitä tuonne. Toki näihin pääsee vielä käsiksi toiseltakin puolelle. Mutta nämä on ihan kuivia, kun nämä pestu kaikki rasva pois. Niin laitetaan sinne vähän. Ja ihan alkuun, ettei unohdu, niin laitetaan sinne jousi. Tuonne noin. Ja sitten pallo siihen päälle. Tai pallo voidaan laittaa sitten, kun laitetaan vaihderumpua. Sitten otetaan kytkinäakseli ja vetoakseli. Ja täällä ne on vetoakselissa nämä simmelevyt molemmissa päissä. Ei kannata tiputtaa. Joo. Tässä sinne kylkee vielä tuo kaikista näistä erilaisiin vaihteen siirtejä. Sitten vaan kytkinäakseli tuosta kuulalaakerista läpi. Ja katsotaan, että simmi jää oikeaan väliin. Näin. Näin. Sitten laitetaan tuonne tuo alinvaihteen siirtäjä. Ja nämä on melkein samanlaisia, mutta se minne tää tappi on ylempänä, niin se tulee alapuolelle. Näin, ja työnnetään tänne sivuun vielä se. Ja sitten tuo kuula tuonne jousen päälle ja rumpu käteen, ja täällä rummun päällä on kanssa tällainen simmilevy. Nostetaan tämä niin ylhäälle kuin saadaan ja voi ottaa kopakkaakin nostamaan vähän. Ja tuo pitäisi saada tuonne keskimmäiseen loveen. Näin. Ja pitää nyt vielä varmistaa, että se kuula on paikallaan. Sitten tuo alinvaihtaja siirtäjä työnnetään alimpaan loveen. Ja tuossa olisi joku
ruuvari ihan hyvä apuna. Näin. Sitten ylempi vaihtajasiirtäjä. Se sitten ylempään loveen. Ja sitten tämä tappi tästä paikalleen. Ja katsoo, että mikään ei karkaa tuossa välissä minnekään. Se meni pohjaan. Nyt meillä on vaihdelaatikko kasassa. Ja voitaisiin tästä katsoa, että löytyy kaikki vaihteet. Ja siinä meillä on ykkönen, vapaa, kakkonen, kolmonen, siis välivapaa, nyt on kolmonen, nelonen, siinä, vitonen ja siinä on kutonen. Kutonen, vitonen, nelonen, kolmonen, kakkonen, vapaa ja ykkönen. Laitetaan se nyt tuohon vapaalle. Näin. Ja tästä me tunnetaan, että se on vapaalla. Sitten tuonne voitaisiin laittaa tuo tasapainoakseli. Sitten annetaan vaan tuo kiilaura edellä tuonne toiselle puolelle. Ja sitten vielä vaihteen siirrin. Ja täälläkin on molemmissa päissä nämä simmilevyt. Ja että tuo helpottaa tuon paikalle laittamista, niin voitaisiin tuonne laittaa vaikka kolmonen tupaa ja tuosta tuo jousi tuonne tapin väliin ja pohjaan. Tämä voi taas aika olla hankalaa olla välillä löytää vaihteita, koska mä pääsen heilumaan miten sattuu. Mutta kannattaa se tässä välissä testata, että kaikki meni oikein. No niin, ja nyt mulla on täällä kampiakseli valmiina ja suoraan pakastimesta hain. Ja sitten mulla on tästä Wurtin moottorisilikoon ja sitä ajattelin vetää tuonne lohkoihin. Mutta nyt ensin niin pitäisi lämmittää nämä molemmat lohkot. Ja tässä on tärkeää, että lämmittää myös lohkoakin tuosta laakerin ympäriltä, että se laakeri ei puristu sinne väliin. Sitten vaan kampiakseli siitä ja se meni pohjaan ja sitten toinen lohko siitä.
Sitten voitaisiin vähän vielä koputtaa sitä. Ja nyt saadaankin jo pultit sinne paikalleen. Ja tää ihan kannata tosta kampiakselin vierestä niin kiinni. Näin meillä on lohkot nyt yhdessä. Ja... No niin, ja nyt meidän lohko on sen verran jäähtynyt ja tuo tiivistelima kovettunut, että voitaisiin noita stefoja asennella tuonne. Ja sitä ennen voitaisiin öljytä nuo kampiakselien laakerit. Elikkä sitä mä oon itse laittanut ihan vaan 2T-öljyä tuonne. Ja sitten kans toiselle puolelle. Ja sitten voitaisiin asennella nuo stefat tuonne. Ja tänne vauhtipyörän puolelle tulee tämä vähän paksumpi. Tällainen. Siinä on vähän vielä öljyä, niin voitaisiin sitä ottaa tähän stefallekin. Ja tämä meni ihan sormin painavalla tuonne pohjaan. Ja siitä ei saa liian syvälle painaa. Jos sen painaa laakeria vasten, niin sitten se laakeri kuluu nopeammin loppuun. Kun sinne ei pääse sitä seosta voitelemaan sitten. Ja tänne tulee sitten tämä ohkaisempi. Ja voitaisiin siitäkin ottaa vähän öljyä tänne. Ja sitten pitäisi ottaa, tänne tulee holokki ja sitten sitä ennen niin ottaa tiivistysharjasta ohkasi O-rengas, mitä siellä on. Niin. No niin, eli siinä on meidän O-rengas. Laitetaan se ensin tuonne kehälle. Ja sitten tämä holokki, tämä puoli missä on tämä ura, niin se edellä sinne. Ja otetaan ensin tästä niin tämä tasapainoakselin ratas. Ja täällä on nämä 2 pistettä, niin ne pitää tulla yläpuolelle. Ja yrittää saada tuo kiilaura sitten kohdalleen sinne. Ja tänne tulee sitten tämä lyhkäsin kiila. Se painetaan tuonne ja jos ei mene painavalle, niin sitten vähän vararaa perään. Sitten siitä prikka päälle ja sitten tuo mutteritilansa. Ja sitten tulisi tämä iso ratas. Ja täällä eikö nyt tämä 1 piste, niin se pitää saada tuonne väliin. Näin. Ja tännekin sitten kiilaura kohdalleen. Sitten tuo
ensyrata siihen päälle. Näin. No niin, ja sitten pitäisi laittaa tämä ensiradtaa mutteri. Ja mulla itsellä sitä kokemusta, että kun tuo lähtee irti, niin se on aika lailla olla kytkin puolella täystuho ja pari kertaa käynyt, niin mä tykkään laittaa Loctitea sinne. En ole ihan varma onko tehtaalta, mutta tää on sinistä, niin se vielä lähtee sitten poiskin sieltä. Tänne sitten on niin 70 newtonia momentti noin. Ja että tämä saa kiristettyä, niin laitan tonne vaikka tuollaista hanskaa väliin, niin se estää tuon pyörimisen. No ja siellä on 70 newtonia. Näin, siellä on momentti. Ja nyt seuraavaksi pitäisi kasata kytkintä sinne. Ja se alkaa sillä, että laitetaan tuonne. Vedän tällainen, mikä jousiprikka onkaan, sitten perusprikka päälle. Ja sitten meillä on täällä tämä kytkinkruunu, täällä on liukulaakeri. Ja laitetaan sinnekin vähän rasvaa. Ja sitten tulisi tällainen paksumpi prikka väliin. Ja meidän tämä kytkin homma siihen. Ja sinne tulisi tällainen lukkoprikka. Mutteri sitten päälle. Ja sitten jos tuo kytkimen mutteri, ja sen mä laitoinkin jo. Se on 17 ja hetken tossa mietin, että kuinka sen nyt laittaisi, mutta vihreällä vaan piti kiinni ja sen saa sinne. Ja sitten pitäisi kääntää tuo prikka tuonne kylkeä vasten. Noin, ja se olisi nyt siellä. Ja sitten ettei unohdu, niin pitäisi laittaa tuonne tappi, kuulaa sitten tämä lautanen. Laitan tuonnekin vähän rasvaa ensin. Tappi. Ja lisää rasvaa. Kuula. Ja sitten lautanen siihen perään. Näin. Ja sitten olisi vuorossa kytkinlevyt ja nämä välilevyt. Eli sitä ensin kytkinlevyt. Ja jos nämä olisi uusia, niin kannattaisi öljytä. Mutta nämä on jo vielä vanhoissa öljyssä. Niin. Eli sitä ensin tuo nystyrä tuohon tapin kohtaan. Seuraava kytkinlevy. Sitten tulisi välilevy, ja tää on niin, että se jää noiden nystyreiden väliin niin 7 tyhjää, eli sitä Y, K, K, E, I, Q, 7 siihen. Taas kytkinlevy.
Sitten olisi tuolta merkistä niin taas niin 7 tyhjää, eli Y, K, K, N, I, Q, C. Ja tämä tuohon noin. Ja näinhän jo ihan parilliset ja 7, 6 ja 7. Sitten vielä viimeinen kytkinlevy. Ja sitten tämä kytkimen kanssa siihen. Ja tuo nuoli tuonne pallon suuntaan. Siihen. Ja sitten olisi kytkinjouset. Ne vaan sinne paikalleen. Ja sitten olisi kytkimen pultit. Ja tässä kannattaa olla hyvä ruuvari, ettei pilaa näitä. Ja äskeinen ruuvari tippui viemäriin, niin otetaan sitä seuraavaa sitten. Ja näin nämäkin on nyt kirjalla. No niin, ja nyt seuraavana olisi vuorossa kytkinkopan kiinnitys. Ja meillä on tässä kytkinkoppa ja tänne pitäisi sitten laittaa tuo käynnistyspulkimen rattaat paikalleen. Ja tämä ratas tulee tähän niin, että kun se laittaa, tulee 90 astetta tuonne niin kuin öljypumpulle päin. Ja sitten kun tämän jännittää tuonne ylös, niin siinä on se pieni vastus. Sitten se palauttaakin se, eli sitä näin. Ja tämän voi avata valmiiksi jo, mutta mä oon yleensä sitten avannut sen, kun mä oon jännittänyt. Laitan se nyt tuohon noin ja sitten tuo alarattaa vaan työntää tuonne. Näin. Sitten pitäisi laittaa tuohon tuo tiiviste. Se on uusi, niin se aika hyvin pysyy paikallaan. Sitten vaan tiputtaa tuo koppa niin, että nuo rattaat pysyy tilassa. Ja näin se on siinä. Ja sitten tulisi vesipupun koppa, jossa on irrottanut. Otetaan sinnekin uusi tiivistä. Ja katsotaan, että nuo tapit on tuolla paikallaan. Tuonne tulee tuo pitkä. Ja sitten tuonne alimpaan niin uusi kupariprikka. Ja toinen lyhyt tuonne. Ja sitten voitaisiin loppukiristellä nuo kaikki. Ja taas välissä mä suojasin nuo kaikki aukot, ettei tipu kampikammea mitään. Ja sitten voitaisiin laittaa tuo kytkimen tappi tuonne öljynkaan. Ja kytkin irrottaa sieltä. No niin, ja sitten voitaisiin jännittää tuo käännetyspoliin. Otetaan tuo auki tuosta. Ei tarvitse kokonaan ottaa, mutta se jää vielä kiinni. Poliin tuonne. Ja noita nyt voisi kyllä ottaa vielä pois, että se ei pyöri siellä seassa. Tuon verran taakse.
otetaan kiinni ja päästetään, niin huomataan, että se jää tuohon. Ja nyt kun se laittaa oikeaan asentoon, niin se palauttaa sinne ja rata ei jää päälle. Ja tuo oli 16 tänään, niin voidaan sitten kiristää se. Näin. Nyt meillä olisi kytkinpuolikin valmiina ja seuraavaksi olisi yläkerta sitten